tai ahdistuksissa seinään ja suuka kynällä, joka on muuten viime aikojen ja viikkojen tapahtumien johdosta aika vahva symboli, kun ajattelin näitä Raskan tapahtumia. Sä oot saanut paljon muitakin palkintoja kirkollisilta tahoilta myös. Miten sä ajattelet, että mistä se johtuu? Jos palkitaan ja kun on palkittu, niin en koskaan ajattele enkä vertaa muihin palkintoihin. Kyllä tämä palkinto on ihan nyt niin kuin omasta asiastaan ja omaa asiansa ajaa. Ja kyllä mä ajattelen, että tämä palkinto nimenomaan tulee nyt niin kuin sillä lailla hyvän hetken, kun elokuva on just valmistunut, niin sanotaan jonkinlaista rohkaisua siihen, kun itse miettii tietysti hirveästi, että mitenköhän tuleva elokuva otetaan vastaan ja näin. Niin nämä on rohkaisun sanoja. Voitko kertoa sun uudesta projektista, tästä miekkailija-elokuvasta, vähän jotain tarkemmin? Miekkailija, joka tulee ensi iltaan nyt maaliskuussa, on Viron 50-luvulla sijoittuva elokuva. Kuulosti mulle ensi alkuun vähän harmaalta ja tylsältä. Sitten mä luen aina Heinämään käsikirjoitusta ja mä ajattelen, että tää ei voi olla näin hyvä. Mä käännän sivuja ja kun mä pääsen viimeiselle sivulle, mä ajattelin, että voi vitsi, että mä saisin ohjata jotain, tää olisi aivan fantastista. Mikä on sun oma kristillinen tausta? Mun tausta on se, että mulla on hyvin semmoinen tavallinen suomalainen tausta. Tulen perheestä, jossa ei kristillisyyttä, kristinuskoa pidetty mitenkään erityisesti niin kuin esillä. Ja joskus teini vuosina, niin rippikouluaikaan, niin mä muistan vaan ajatelleeni näin, että jos Jumala on olemassa, niin mä en voi niin kuin ohittaa sitä ihan sellaisena vitsinä, kun se rippikoulu meni. Että sehän meni vitsaillessa ja pelleillessä täysin. Ja sitten mä lukioajan varmaan niin kuin kiersin kysymässä kaikilta mahdollisilta uskonopettajalta, nuorisotuoneohjaajilta, papeilta, piispoilta, tutuilta, puolitutuilta, että kertokaa mulle jotain kristinusko, kertokaa jotain. Joku nyt sitten kertoo, joka ehti, joku ei. Sitten muista yksi vanha mies sanoi näin, että vanhempi kristitty, että sä voit juosta ympäri ja kysellä kaikkea. Sä saat paljon mielenkiintoisia eri mielipiteitä, mutta jos haluat tietää, mitä kristinusko on, niin sun täytyy itse lukea Raamattua.